yksi, kaksi, kolme! Sama! Mielestäni hyvä tuhutori on luova ja innovatiivinen ja valmis kokeilemaan kaikkea uutta ilman, että sieltä tulee se ei halua, ei kuulosta kivalta. Rehellinen, vastuuntuntoinen ja sitten tietenkin ulospäin suuntautuva. Siihen voi luottaa ja et se on esimerkillinen. Mun mielestä hyvä tuutori on ulospäin suuntautuva, mukava ja luotettava. No hyvä tuutori on semmonen rento ja huumorintahoja, joka niinku ymmärtää muita ja sit se on niinku asias mukaan ja se ei jätä ketään yksin ja ottaa kaikki mukaan. Ja ennen kaikkea hyvä tuutori on luotettava ja se, että pystyy kuuntelemaan mitä ei Metsäkistä voi tilata tällaisia tutor-koulutuksia. Tämä tutor-koulutusten sisällöt kustomoidaan ihan just sillä tavalla, kun oppilaitos toivoo. Eli ilmoittaa vaan mitä haluaa, kuinka pitkällä aikavälillä, niin me tullaan ja järjestetään tutor-koulutus. Ja terveys tietenkin joka ikiselle uudelle oppilaalle, joka tulee meidän mahtavaa. Kouluun. Haluatko kertoa jotain terkkoa? Ei. Onko se hyvä tuutori? Mä oon perässä.